13. 13. Zanimanja. Toimintoja. Što radi Marta? Mitä Marta tekee? Marta radi u uredu. Hän työskentelee toimistossa. Ona radi na računalu. Hän työskentelee tietokoneella. Gdje je Marta? Missä Marta on? U kinu. Elokuvissa. Ona gleda film. Hän katsoo elokuvaa. Što radi Peter? Mitä Peter tekee? On studira na sveučilištu. Hän opiskelee yliopistossa. On studira jezike. Hän opiskelee kieliä. Gdje je Peter? Missä Peter on? U kafiću. Kahvilassa. On pije kavu. Hän juo kahvia. Kuda rado idu? Mihin he menevät mielellään? Na koncert. Konserttiin. Oni rado slušaju glazbu. He kuuntelevat mielellään musiikkia. Kuda oni ne idu rado? Mihin he eivät mene mielellään? U disko. Diskoon. Oni ne plešu rado. He eivät tanssi mielellään.